Tuo muuten tosi, tosi lähellä. Se on siinä järvellä, missä käytiin ihan pelin alussa. Ai, siinä on joku luola. Rock Shelter. Okei. No, tää on melko se OP tää. Tikari. Lisää sieniä vaan. Salamalla on melkoinen matka tässä pelissä. Hyvä kantomatka.
Oho. Taistelu ohi. Syödäänpä hieman vaan hieman tota noin leipää ja levätään tässä. Heiteltiin muutamia loitsuja minua. Tuo on ihan hyvä tietysti tuo magialtasuojaamispotioni, koska näitä näyttää nyt olevan aika paljon ympärinsä. Villimaakeja on vähän joka puolella. Niin mä voisin tota Firearrow-taitoakin käyttää. Paljastaa mut välittömästi, mutta Ansa heti ja tuolla on jotain, mutta tuo täytyy jostain muualta avata. Ai niin, se Beltrius ei ole vielä, sitä ei vielä hoidettu. No jos toi avaisi. Jos tonne pääsee toisella tavalla. Kyllä yhtään kehittänyt noita tiirikoimistaitoja.
takia tää on näköjään reitti kans, mitä pääsis kulkemaan. Mihinköhän tää muuten menee? Se oli siellä niinku omassa kopissaan se. No se oli juuri ja juuri. Shadowskin. Toi on joku tosi spesiaali kiilepi. Sneakis 12% better. Ehdottomasti kyllä. Mä en ole sitäkään oikeesti niinku 1+1. Sitä on pois käytöstä. Sneakki on 17. Okei, eli tää ei osaa lennossa laskee näitä bonuksia. Oikein. Mutta se osaa niinku laskea toivottavasti siinä vaiheessa, kun niitä taitoja käytetään. Niin bonukset. Saattaa olla lievästi laiton tää tikari. Mut ei kerrota kenellekään.
Protection from Fire. Siitä saattaa olla jonkin verran ehkä hyötyä. School en käytä. Toi pääsi kyllä yllättämään. Niin, tää oli se sama ovi joo. Mä en vaan tunnistanut yksinkertaisesti. Viimeiset sanat eivät ole hirveän mukavia. Okei. Nyt tuli ihan hyvää settiä. Tää on ihan hyvä, jos käyttää slaittia. No tää on ihan kova kans toi bonus tähän regenerointiin. Magic Chiricletti, Nemesis. Tää on ihan huomattavasti parempi, mikä mulla on nyt päässä. Nää on tämmösiä perus OK-juttuja, mutta niin en välttämättä käyttäis. Mulla taisi olla joku vähän parempi jossain säästössä. Ambrosia, ohoho. Nuolia kuluu kyllä ihan hyvin. Sitten mä sain hirveän kasan luettavia loitsukirjoja. Eliksiiri ja paniikki. Spark. Okay, eli tää on niinku eliksiiri on sellainen, että jos olisi kaveri mukana, niin sitten se pysyisi taistelussa pidempään. Joo, no mikä ettei. Lasketaankohan kummitussusi kaveriksi. Se saattaisi olla, jos se joutuu pistämään tankkaamaan, niin tuo voisi olla ihan ok. Mä oon edelleenkin noissa tulipaloissa kyllä huomattavasti parempi. Tämä saattoi vaikuttaa johonkin tuolla sisällä.
tuo myöskin näyttää sen verran niinku epäilyttävältä, että... Joo, niinpä tietysti. Chain Leveria. Iron Claymore of Flames. Steel Dagger of Ambush. Massiivinen arkku. Niin tässä voi sattumalta löytää lisää kätköjä niinku noista massiivisista arkuista. Jaha. Tämmönen salakäytävä. Okei, on ne villimake. Tämä on ihan kiva, mutta se on rautane. Tosin tämä voisi ehkä hajottaa ja saada ton tuli enchantmentin itselleen. Todennäköisesti hirveen vaikeeta. Tää reitti, mistä on aikaisemminkin menty. Vai ollaanko? Ollaan me menty, joo. Yes.
Joo, ei oikein pitkä jousi pärjää riimujousille. Katsotaas. Näin toiminta kunnossa. Nää on vanha tönö tuolla kans. En muista kun tultiin pimeessä, että mistä tultiin, mut se oli hetkinen tuolla tää reitti. Eli joo, täällä ei olla itsensä käyty. Vastustanko tutkimusvaistoa vai? En pysty vastustamaan. Täytyy mennä katsomaan. Tässä on ihan kiva tutkia, kun näihin paikkoihin on käytetty selkeästi aikaa ja vaivaa. Se on susia viereisellä rannalla. Hyvin raunioitunut paikka. Tää mulla on itseasiassa tää mun toi sama. Kuulostaa sen verran paljon karhulta, että joo, tossa tässä mutkassa ollaan käyty kyllä. Tää on joku paaluvarustus. Hyvin paljon verta edessä. Tosin tässä pelissä goblineillakin on oman kaupunki, niin ehkä mun ei pitäis käyttää rottien tappamiseen. Maagista tikaria. Niin, mitäs meillä piti? Vynruuttia piti etsiä vesistöjen läheltä. No, sienestä, mistä tässä tuli.
karhuun tossa. Ja tässä on tämä. Jos matyyrejä voi olla monta, niin tietysti niitä on kaksi. Ei, niitä on kolme. Joo, ei. Päässyt oikein pakoon. Eikä se susi hirveesti hidastanut. Susi on vielä elossa. Elossa. Kummitussusi. Olisin pitänyt arvata, että siellä on jotain tosi inhoa. Ne on aika nopeita, mut niin tälle supertikarille nyt oikein voi mitään. Hitotaan silmä pois, koska miksi? Ilmeisesti ne on ihan hyviä, mut melkoista maavaivaa toi kvatyyrikulla on, kyllä on, että... Melkoista maavaivaa. Miksi ei kukaan tee näille mitään? Tää sitten vaan tyyrit oli täällä paikassa. Tää hylättiin ja muutti tänne ja tappoi ton kaivosmiehestä. Pikkasen rahaa. No se ei tarvi, kukaan nosta ei tarvi kyllä leipää enää, että... Aika jännä paikka. Tää on niinku tämmönen... kaivosleiri, missä on yllättävän korkeita rakennettu nää. Liian kaukana. Tai liian lähellä. Matyyri on tyhjä. Tämä melkoinen verenvuodatus on käynyt. Aina kannattaa tutkia. Ne ilmeisesti hirveesti arvosta rahaa.
olin hetken aikaa kuulevinani Pynruutin ääne. Häkissä oleva karhu. Okei, tuossa on sen kaveri. Se on myöskin niinku luolan sisään menoaukko. Sen luolan puhdistamisen tietysti ylhäältä alaspäin, jos vaan mahdollista. Tietenkin täynnä noita vatyyreitä ja ne on inhaasakkia kyllä. Like Light Bridge Mine. Tykkään kyllä tosta manan takaisin tulosta, että en oo. Niinpä tietysti. Jäi miettimään. Silveria. Ooo. Tämähän on huomattavasti arvokkaampaa. Kuin mikään muu mineraali. Tämä ei ole parasta, mutta sanotaan nyt sillä lailla, että tämä on ihan ok. Miks näitä on näin paljon? Teurastuksen keskellä tulee nälkä, joten pitää syödä jotain.
Ei tänne oikein kannata mennä ilman massatuhausta. Täytyy sanoa kyllä, että on ollut vähän väärä kyllä kaivos, niin yrittää avata. Ouch, Ansa. Ah, tuolla on joku kerättävä. Ametysti. Toinen ametysti. Viimeiset sanat olivat, että voisitte kaikki kuolla, joten... Okei, siinä on Silver Ore kanssa. Sharp Steel Arrow, eli päivitettyjä teräsnuolia. Jaha, siellä on joku iso heppu. Vadimme. Heavy armor. Ja riimukilpi, okei. Okay. Sen kun tietää, että kun aletaan noita vatyyreitä nimeämään, niin ne on oikeesti niin... periaatteessa ikuisia. Jaha, täällä on... Jaha. Siinä on niitten lounas ollu. Ja tossa päivänne. Massiivinen kallo.
Näköjään ne tykkää kans viinistä ja ihmiset syönnistä. Okei, 15% Grave Curse. Tää on aika sairas. Okei. Nyt on taas liikaa painoa. Tää oli vaan niinku ihan täynnä vaatyyreitä. Oh. Tästä ilmeisesti pääsis alas. Joo. Ilmeisesti täällä on ollut villimaagiakin kanssa. Grave Curse on kyllä aika sairas, jos sen saa toimiin oikein. Sitten täältä pitäisi päästä pihalle. Myriad-torneillahan taisi olla toi... arkku, mihin voi pystyy pistämään tavaraa. Eli mun kannattaa periaatteessa suunnata niinku lähimmälle sellaiselle. Se on ihan tuossa muuten vieressä. Matkan varrella. Eli sattuu juurikin sopivasti.
Joo. Tunnistamattomia jäätnykset. Se kuukkeli kyllä räjähti ihan komaasti. Miksi täällä on bandiitteja näin paljon? Ilmeisesti näitä ihmisten osia tarvii siihen niin kuin uneksimisjuomaan. Varustautuneita onneksi. Eli tää on ehkä vähän pienempi tasosta aluetta. Rautavarusteista päätellen. Bowden Workshop.
jäniä taas. Täytyy varmaan tiputtaa romua pois. Yllättävän arvokas. Jos niistä saisi sen hyvän niinku hinnan. Kukaan päästä kai 9 kiloa yli. Painoa tällä hetkellä. Voisi tietysti yrittää vaan sinnitellä. No, miksi kävellä kuvonratsasta? Tappeluun en halua kyllä joutua ylipainoisena, mutta... Niin. Kilpisillä kyllä. Kai mun hevonen vielä jaksaa kantaa mua, ehkä.
Se saa vähän kantokykyä lisää. Finruuttia samaan saisi löytää kans välillä. Eli kaikki luutti vaan tänne. Arkkuun mitä ei tule käytettyä. Tosta mä tykkään, että tästä saa terveyttä. Lisää mana on lisää mana. Tää oli kans aika kovaa. Hypertikari. Valitettavasti tuota täytyy ladata jatkuvasti, mutta... Tuo mä haluaisin pitää, koska mä tulen blokkaamaan joskus asioita. Mä en haluaisi kahta raskasta kypärää pitää mukana. Tää on ihan oikeesti hyödyllinen, jos tarvii vaan paljon manaa nopeasti, niin siitä vaan. Tarvitsisi ehkä hätätilanteessa.
mä en oo halunnut näitä käyttää, koska näitä on kohtuullisen vähän tippunut. Kun näkyy, niin en ole myöskään hirveästi teleporttikääryä käyttänyt, vaikka se on, onhan se kätevää tietysti. Suolaa täytyy sammata lisää. Tämäkin on aika kova kyllä sitten, kun mulla alkaa loppua noin sielukivet, niin... Josta tulikin mieleen, että paljonkohan mulla niitä on mukana. Tyhjää. Eli melkein saisikin niin kuin tosiaan... Okei, toi ei kuulostanut hirveen hyvältä. Niitä saa tietysti.